Mutta just tämä, että et onko niin, että et aivoissa sitten on jokin tämmöinen tota, kohta, joka, joka automaattisesti skannaa sit sen, että et et missä kohtaa se ihminen periaatteessa on siinä statushierarkiassa. Ja onko niin, että et ihmiset myös sitten niin kun itse tiedostaa jo, jollain tavalla sitten sen oman asemansa Tätä, Tähän en tiedä, onko tieteellistä pohjaa, mutta sanotaan tuntuu vaikka kokemusperäisesti, niin väitän niin, että erityisesti miehet... Asemoi. Miehillä on tarve asemoida itsensä suhteessa muihin tilassa oleviin miehiin, että mihin järjestyksessä menee. Kävin aamulla punttisalilla ja tapahtui ihan samalla tavalla kuin aina ennenkin. Tuo ovesta sisälle, siellä on miehiä, että rekisteröidään. Okei, sitten sä menet nostamaan jotakin painoja, katsotaan, ahaa, verran. <laughs> Mitä ketä, ketä se kiinnostaa, että paljonko mulla siinä penkissä on, minkä muun takia, kun on alitajoinen niin tarve asettaa itsensä johonkin järjestykseen. Naisilla mä en, en, en ole huomannut samanlaista, Ää, mutta to, todettu, että tämä on enemmän kokemusperäinen juttu. Mutta kyllä, kyllä mä väitän, että meillä miehillä on, on tota, tuleeko se sitten evoluutiosta vai mistä, niin kuin, mistä se tulee sitten, mutta että halutaan tietää, että miten minä olen suht, miten minun statukseni on suhteessa näihin muihin tässä huoneessa. Totta kai sitten luottamus on tunnet ihmiset ja, ää, ja, sulla on niin kuin olla, mutta se niin mehän ylipäätäänkin, kun me tullaan, mikä liittyy tuohon sanattomaan viestintään kanssa aika pitkälle, että me tullaan vieraaseen tilaan. Meitä vaikka jonkin huoneeseen, missä muita ihmisiä. Täysin vieras tila. Niin mehän meillä on tarve adaptoitua siihen, mutta tarve tiedosti, tietää, että, että miten mä olen suhteessa näihin muihin ihmisiin, suhteessa tähän tilaan. Mihin mä menen täällä, miten mä käyttäydyn, ketä mä, kenen kanssa mä uskallan jutella. Koska sieltä, sieltähän tulee se epävarmuus siitä, että me joudutaan, joudutaan yllättävään tilanteeseen. Ihmisellä on kuitenkin aika vahva tarve hallita ja kontrolloida ympäristöä. Tai periaatteessa voisi olla ihan, ihan tota Logista. Nyt musta tuntuu, että tähän varmaan tässä pitäisi olla Markus J. Rantala, Rantala tota, evoluutiopsykologian dosentti, dosentti tota, puhumassa, mutta mulla on jotenkin sellainen käsitys, että, et kyllä niin kun, jos ajattelee nyt eläinlajeja, niin, niin se, että lauman jäsenet tiedostaa sen oman asemansa, niin se myös silleen helpottaa sen lauman toimintaa. Että jos, sulla on, jos sulla on tavallaan, et se, et se, et se, niin kuin luo järjestystä. Että jos sulla on jos sulla on joku lauma, jossa kaikki kokee olevansa johtajia ja jatkuvasti niin kun, jatkuvasti jotenkin käyttäytyy sen pohjalla, niin se, silloin se lauma ei toimi yhtä hyvin kuin sitten taas semmoinen, missä, missä niin vallitsee jonkinnäköinen hierarkia ja, ja sitten et, niin yksittäiset jäsenet tietää se oman paikkansa. Ja jos ajattelee, että ihminen on eläin siinä, missä muu niin kuin muutkin lajit niin vois kuvitella että tämän kaltainen mekanismi on kehittynyt aika varhaisessa vaiheessa evoluution aikana. Niin ja sitten päästään taas jos ymmärtää tätä valehtelua niin on ihan pelottavaa se, että, että miten vähän sanon nyt, mutta että miten helposti me ollaan ohjattavissa. Että me kuitenkin me halutaan seurata auktoriteettia, kun se tuo meille turvallisuuden tunnetta, että joku sanoo että asiat menee näin. Ja miten, kun me ollaan siinä vaiheessa, että, että me luotamme johonkin auktoriteettiin, on puolesta mikä tahansa ää, konteksti, niin miten helppoa meillä on työntää disinformaatiota? Jos nyt katsoo vaikka tämän hetkistä maailmantilaa, ja että me ihmetellään sitä, että miksi ihmiset uskoo tällaisia asioita. No, se on ihmisen luonne. Me, me halutaan uskoa johonkin, mitä me seurataan. Tässä on huomattavasti pienempi vaihtoehto kuin se, että me ruvetaan kyseenalaistamaan se on luottamus se on joskus rakennettu jo ja miten helppo me ammatti, ammattihuijarit tietää, että miten, tota, miten helppo on ihmisille valehdella, kun sä oot avoin ja positiivinen ja ehkä pieni kosketus kyynärpäähän, niin tota, ihminen, ihminen tota, uskoo sua, koska positiivinen avoin ihminen on rehellinen, näin me aivot sanoo meille ja, niin Mielenkiintoisia tutkimuksia tehty, kentätutkimuksia siitä. Poliisiksi, poliisin virkapuvussa oleva ihminen saa ihmiset käyttäytyä ihan järjettömästi. Sano, että voit, voitko toi poimia poimittu roskaan kadulta ja työntää taskuuta, voitko hyppiä tasajalkaa tuossa. 75 prosenttia ihmiset toimii siltä. On sama ihminen, sama näyttelijä, ilman poliisin virkapukua. Kukaan ei kuunnellut sitä. Meillä me on aika helposti ohjailtavissa. Ja, ja, ja ihminen, mikä osaa valehdella hyvin, niin sen takia se valhe menee läpi.